Moi ja tervetuloa uuden vlogin pariin. Tässä tulee se kaikkien toivoma ja odottama joka vuotuinen rakettivideo. Tämä video on kaupallinen yhteistyö Rakettitukun kanssa. Niin kuin viime vuonnakin heidän kanssaan tein yhteistyötä, heiltä hain paukut ja tosi moni teistäkin varmasti tänä vuonna hakee Rakettitukulta paukut. Ja nyt tulee se ilotulitevideo, mitä kaikki on odottanut. Tämä joudutaan nyt tekemään pikkusen eri tavalla ja suuri kiitos siitä Rakettitukulle, että tämä onnistui, koska mä olen siis hankkinut koiran ja mä haluan olla vastuullinen ja huolehtiva koiranomistaja, jonka takia mä pysyttelen tänä vuonna 2017-2018 vuoden vaihteen visusti kotona mun ikioman koiran kanssa, koska mä en tiedä yhtään, miten Pablo suhtautuu ilotulitteisiin. Ja se on semmoinen asia, mistä mä haluan pitää huolen, että mä oon hänen tukenaan ja hänen seuranaan täällä kotona, kun ulkona paukutellaan. Ja tosiaan mä asun pääkaupunkiseudulla, täällä paukkuu ja välkkyy tosi paljon, joten verhot kiinni ja kello 6 jälkeen, kun ihmiset ampuu, älkää missään nimessä ampuko ennen 6, joten 6 ja 2 välillä, kun ihmiset paukuttelee, niin me pystytään visusti täällä sisällä ja pistetään vähän musiikkia soimaan, syödään hyvin ja nautitaan toistemme seurasta, jonka myötä tämä tulitevideo on pikkuisen erilainen. Ruvetaan tsekkailemaan Rakettitukun sivulta, että minkälaisia tuotteita mä ostaisin, jos mä nyt lähtisin tuonne kaupoille ja millainen mun tämänvuotinen tulitelista olisi. Mä oon valitettavasti liimannut mun oveeni lapun, että ei mainosjakelua, jonka myötä mä en oo saanut rakettilehtiä tai kuvastoja tänä vuonna ollenkaan. Ja mä kävin jo roskakatoksessakin katsomassa, siellä ei ollut yhtään ja sit mun äiti luona ei tukkaan myöskään mainoksia. Joten me selataan tänään tämä valikoima netissä. Mutta tää on se sama, mikä teillekin on monille varmasti kotiin tullut ja mä oon saanut paljon snappia ja kuvia siitä, että katsotte, nyt tuli lehdet, että kai sä ostat jotain. Etusivulla vahva suositus, 2.4. viimevuotinen kova hitti. Se oli mulla siellä kello 12 paikkeilla. Se on mun mielestä hintansa arvoinen. Se oli mun tähän asti sen elämän ehkä hienoin pata, koska mä oon tosiaan aikaisempina vuosina ostanut aina vaan pikkupaukkoja, mutta nyt mä oon alkanut upgradeaamaan ja mä oon ostanut patoja. Ja 2.4. oli viime vuonna ja se oli mun mielestä tosi kova. Ja täällä on tullut uusia patoja, muun muassa Legend, Punakone, no sitä aina uusia ja uusia, mutta mulle uusia, ja sitten Leuhkat eväät, Vippi. Ja mulla oli Full HD viime vuonna ton 2.4. kaverina, ja ne kaksi toimi tosiaan silloin 12 semmosena niinku finisherinä. Mä ottaisin ehdottomasti ne mun koriin, jos mä patoja lähtisin hakemaan. Noin muut on lähtökohtaisesti mun budjetti riihen ulkopuolella, että jos mä ostaisin ihan omalla rahalla, tai sitten vaikka oiskin niinku yhteistyöjuttu, niin musta tuntuu, että se söisi liikaa mun budjettiin. Mutta jos joku haluaa niinku sijoittaa kerralla ison pataan, niin varmasti Punakone ja Vippi ja Legend varmasti, tai Leuhkat eväät varmasti ajaisi asiansa. Sitten mä ottaisin täältä Nitropurkki, mulla oli viime vuonna parikin Nitropurkkia, ne oli ihan sairaan hyviä, tykkäsin niistä kovasti. Ähäkutti, se on hyvä, ja Tornado on semmonen, mikä mä halusin kovasti ampua myöskin. Ja semmonen tulisi mun ostoskoriin myöskin, se vaikuttaa hintalaatusuhteeltaan tosi pätevältä. Kepeistä se jakaa porukkaa aika paljon, mä en oo koskaan elässäni hirveästi myöskään niitäkään ostanut, mutta viime vuonna mulla oli yksi keppilaitelma, mä en kuollaksenikaan muista, se taisi olla kuulkaas päällikkösetti, mutta tästä sikariporras, vähän isompaa paukkuu, ja se on nimittäin helposti käy silleen, että yö pikkutunnella huomaat, että sulla on siellä päällikkö tai joku keppipussin pohjalla niitä pikkutikkuja, se on vaan harmittaa, että sinä pitää ampua pois alta, niin mieluummin sitten ehkä itse sijoittaisin johonkin tai ostaisin tommosen H-moilasen ja se on uutuustuote. Semmonen olisi mielenkiintoinen ampuja. Siis toi Titan, semmonenhan mulla taisi olla viime vuonnakin, koska sen saa siis tosiaan kaupan päälle, jos sä ostat näitä tuotteita, mitkä on täällä etusivulla, eli 2.4. tai korttelin kunkku keppisetin päälle, niin mun mielestä ihan pörtti. Ja sitten viimeisellä aukeamalla löytyy paljon tämmöistä pikkusälää, mutta Revon tulet vaikuttaa jotain mielenkiintoiselta uutuudelta. Se on kuitenkin ihan ok hinta. Ne tulee mieleen, jos mä oon tykännyt ostaa sellaista äkäistä anoppia tai jotain semmosia sen koko luokan paukkuja, mitä on viime vuosina ollut. Revon tulet vaikuttaa mun mielestä hyvältä. Tää on kunnon värisuihku ja mun mielestä semmoset värisuihkut on parasta. Ja niillä mä oon yleensä aloittanut mun illat. Se on just joku satatähtinen tai tommonen väripatruuna. Tämmösillä mennään, eli Revon tulet, H-moilainen sikariporras ja Full HD pakko saada, Nitropurkki pakko saada ja sitten etusivulta 2.4. Se oli viime vuonna niin kova finisheri. Tässä on mun ostoslista, kertokaa teidän ostoslista tuonne kommentteihin, koska mä tosiaan en vietä tänä vuonna uutta vuotta, niin
me ollaan Rakettitukun kanssa nyt päästy semmoiseen sopuun, että meikäläinen pääsee ammuskelemaan näitä ennakkoon ja näyttää teille muun muassa, että miten se nitropurkki tai Full HD oikein paukkuu. Joten tää on mulle niin kuin ainutlaatuinen tilaisuus, jotta mä pääsen nyt kuitenkin viettämään sen uuden vuoden, jonka mä missaan, koska mulla on Pablo, mutta se ei haittaa mua ollenkaan. Koira menee aina kaiken etusijalle, joten lähdetään tulittamaan. Homma alkaa nyt Revon tulilla. Katsotaan miten käy. Mä rakastan tätä hetkeä. Ja tätä tuoksuu. Toi oli oikeesti aika siisti. Kunnon rätinää paake. Mä tykkään siitä. Ja se ei edes lopu vielä. Siis gift that keeps on giving. Ihan törkeen hieno. Sit seuraa. Seuraavaksi lähtee sikariporras keppisetti testiin. Ensimmäinen. Kunnon jysäys tuntuu tää. Feels good man. Feels good man aina. Sitten seuraava. Ja tää tuoksu. Mä elän tää ruudin tuoksu on ihan parasta. Okei, pidetään muuten huoli, että se on tässä löllösti, että se pääsee varmasti lentoon. Joka vuosi näkee niitä, kun ne jää hankeen kiinni. Joo, se on kuumattava. Pitäkää huoli tosta. Nuo on näyttäviä. Nuo on näyttäviä. Sit tulee tosi kova keppiraketti. Katsotaan kuinka paksu tää keppi, se kertoo jo jotain, nimittäin H. Moilanen. Tää lähtee kova. Toi jysähti kovaa. Seuraavaksi tulee padat. Aloitetaan vähän pienemmästä ähäkutti. Meillä on täällä tämmönen asianmukainen teline. Muistakaa tekin tukea teidän padat huolella, koska kukaan ei halua, että se kaatuu päälle. Se oli tosi riittoisessa. Mä luulin jossain vaiheessa, että se loppuu, mutta se vaan jatkuu ja jatkuu. Mä oon tosi positiivisesti yllättynyt. Ähäkutti. Joku saattaa miettiä, että miksi noissa padoissa esimerkiksi ei ole päällä sitä pahvia tai sitä muovia tai sitä punaista ohutta semmoista silkkipaperia. Se johtuu siitä, että se roskaa tosi paljon, joten ne on otettu pois, ettei tää ympäristö tästä ihan hirveen likaiseksi mee. Mut jos te kotona haluatte tehdä sitä, niin älkää tehkö sitä. Jättäkää se semmoisille ihmisille, jotka tietää, mitä ne tekee. Eli pitäkää vaan ne paperit killisti siinä päällä. Nyt me tuetaan toi nitropurkki ja ammutaan se. Vittu mikä sota tanner siis täällä. Siis kunnon pauke ja siis nitropurkki oli mun viimevuotinen suosikki. Ja se oli mun mielestä niinku hintalaatusuhteeltaan 5/5 ja se ei pettänyt, se oli yhtä hyvä kuin mä muistelin. Seuraavaksi tulee vähän isompi paukku, tornada. Toi loppu. Mikä finaali? Mulla oli viime vuonna myös tämä, eli kakkosnelonen. Tää on kovalla raalla saatu pata.
my god! Nyt mä muistan, miksi oli mun finaali viimeksi. Toi loppu ihan järkyttävä pauke. Yeah. Virvon, varvon, venttikymppi, sonuutuspata. Törkeä kova rätinä ja pauke. Mä dikkaan niin paljon siitä, että siellä on semmosia väripalloja. Se tulee niinku sieltä päistä ja sitten muuttuu. Ja... Oh, tuli ihan sairaan siisti. Full HD-pata. Ei oo 720. Milloin tulee 4K-pata? 4K-pata pitäis saada, mutta kyllä mä luulen, että Full HD riittänee. Se riittää tällä kertaa. Tällä kertaa. Ainut niinku oikea tapa käyttää Full HD. Ja kyllä tää videokin hei Full HD, joten niin, let's niin. Go. Unohtakaa se, mitä mä sanoisin kakkosnelosista. Tää oli vielä kovempi. Siis se on kova, mutta tässä on niinku grande finaali. Siis tää oli makea tossa lopussa, kun tuli kolme semmoista niinku joo, silleen putkeen, silleen pamahtaa monta. Sitten koko taivas täyttyy. Joo, joo. Ja toi pauke tuntui täällä. Jep. Noni, ole hyvä. Punakone! Siin tuli sitä prum, prum. Ja sit koko taivas vaan niinku. Siis toi oli hieno, tommonen viuhkamallinen pata siis. Joo, lähti niin moneen eri suuntaan silleen. Mulla ei ole ikinä ollut tommosia viuhkamallisia patoja, mut punakone. Se oli siinä ihan törkeen kova. Toisiksi viimeistä pataa viedään. Toisiksi suurin pata, Legend. Se on nyt tuettu, se ei mahtunut edes tohon telineeseen, joten nyt sit Ville. Are you ready? I'm ready. Mee jo sinne. Tää on vaarallista. Nyt. Anna ammattilainen hoitaa. Ammattilainen hoitaa. Nyt jänni.
mikä... Ei vittu. Mikä finaali. Uhu. Järjetön. No. Nyt lähtee illan viimeinen, siis se suurin pata, eli VIP. Ja tää kestää kuulemma pidempään, saman verran ruutia, saman verran potkua, mutta kestää pidempään. Se on rytmitettyä, vähän viuhkaa, joten kamera lähtee vähän sivumpaan. Ja tää on just se pata, mikä se sun kääntöpaikan... Perheen yksi faija ostaa ja haluaa vaan niinku hurmata koko sen naapuruston. Tää on nyt vissiin se pata. Joten katsotaan, mitä tästä lähtee irti. Se kesti todella kauan. Nyt ei kyllä niinku vitsailtu sillä, että se on riittosa. Siis toi ratatatatatata siinä puolessa välissä. Ja se vaan kesti ja se kesti. Oli moniulotteinen. Siinä oli paljon kaikkea. Varmasti niinku kaikille, jotka haluaa monta asiaa, niin sit löytyi niitä kaikki. Joo. Huhhuh. Se oli meidän grande finale. Kiitos todella paljon, että katsoitte tämän videon. Kommentoikaa alas, mikä oli teidän mielestä näyttävin ja siistein. Ja kertokaa luonnollisesti myös, että mitä tulitteita te meinaatte ostaa. Kaikki tuonne kommentteihin, mä käyn lueskelemassa niitä. Ja suuri kiitos Rakettitukulle, että mahdollisti tämän, koska tosiaan tämä uusi vuosi on pakko nyt viettää kotona sisällä koiran kanssa. Haluan pitää huolta, että hänellä ei ole missään vaiheessa hätää, kun paukkuja tulee. Ja myös tekin, niin please, olkaa maltillisia niiden paukkujen kanssa. Vaikka te saatte ne ekana myyntipäivänä käteen, niin älkää ampuko niitä silloin jo, vaan säästäkää ne sinne uuden vuoden aattoon, ampukaa vaan silloin, kun saa ja semmoisilla paikoilla, missä niitä saa ampua. Ja muistakaa aina nämä. Tää on teidän halvin silmävakuutus oikeesti. Nää on pakolliset, kun te ammutte. Ja ei alaikäiset, älkää ampuko ilman vanhempien valvontaa. Pakko se on vielä tähän sana. Oikein hyvää uutta vuotta ja uuden vuoden viettoa teille kaikille. Nähdään taas ensi vuonna, toverit. Moi!